Luen teille joulusadun. Sen on kirjoittanut Katri Tapola. Koska sadun suomen kieli on vaikeaa, olen kirjoittanut sadun uudelleen helpolla suomen kielellä. Joulusatu. Olipa kerran pieni tonttumummo. Hän eli punaisessa pienessä talossa metsän keskellä. Tonttumummo oli kotitonttu ja hän avasi mielellään oven ihan kaikille metsän eläimille ja metsän satuolennoille. Kaikista oli mukavaa päästä sisälle lämpimään taloon. Tonttumummo teki ohrapuuroa uunissa. Puuro maistui ihanalta ja pehmeältä kuin satu. Oli jouluaaton aatto. Pieni tonttumummo halusi antaa ystävälleen tikkalinnulle lahjan. Hän neuloi sille tonttulakkia. Kop, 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 tikkalintu koputti ovella. Se odotti joulua ja oli utelias. Se halusi nähdä tonttulakin. Tule sisään, tonttumummo sanoi ja tikkalintu lensi peremmälle. Se sovitti tonttulakkia ja sanoi sitten. Orava haluaa lahjaksi katajan marjaa ja havuöljyä ja karhu haluaa villapeiton talviunipesään. Ja punatulkku tarvitsee samanlaisen arkipipon kuin minulla on. Tonttumummo istui kiikkutuoliin ja hymyili. Mummon silmät olivat iloiset, kun hän kuunteli lintua. Kaikki on valmiina, tonttumummo sanoi ja antoi tikkalinnulle kupillisen teetä. Tikkalintu mietti jotain ja kysyi. Mutta mitä me annamme sinulle lahjaksi? Minulla on yksi toivomus, tonttumummo sanoi. Minä en tiedä, missä saunatonttu, riihitonttu, aittatonttu ja myllytonttu ovat. Sen jälkeen, kun riihi purettiin ja mylly lopetettiin, tontut katosivat. Saunaan tarvitaan tulivahti. Me autamme sinua, tikkalintu lupasi. Pyydän, että kettu maalaa revontulet taivaalle, niin näemme etsiä tonttuja. Kun tikkalintu oli lähtenyt, tonttumummo nousi ylös kiikkutuolista ja korjasi uunin tulta. Uunin pitäisi olla nyt lämmin. Erityisesti riihitonttu tykkää nukkua uunin päällä. Mummoa nauratti. Hän oli kuullut, kun ihmiset puhuvat, että tonttuja ei enää ole olemassa. Höpö, höpö. Hän oli itsekin tonttumummo ja hän todella oli olemassa. Ihmiset vain luulevat, että tonttuja on vain saduissa. Tonttumummo sai idean. Hän rakentaisi kodittomille tontuille tonttukylän. Navettaan hän ottaisi 2 lehmää, että navettatontulle olisi töitä. Tallitonttu saisi pitkästä aikaa hoitaa hevosta. Kun olisi itse kiltti ja hyvä tontuille, ne olisivat tyytyväisiä ja auttaisivat mielellään kaikissa talon töissä. Tonttumummo laittoi ohrapuuron uuniin ja laittoi luukun kiinni yöksi. Sitten hän meni kissansa kanssa lankalaatikkoon nukkumaan. Hän nukkui niin hyvin, että ei nähnyt, kun kettu sytytti revontulet taivaalle ja linnut lähtivät lentoon. Tonttumummo heräsi aamulla ja oli pakkasta. Hän keitti kasvin juuresta yskänlääkettä ja maalasi metsän väelle pieniä joulukortteja. Kohta ovelta kuului tikkalinnun tuttu kop, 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 koputus. Tonttumummon silmät syttyivät, kun hän näki linnun, ketun, punatulkun ja oravan ja kaikki kadonneet tontut. Riihitonttu pääsi heti uunin päälle ja saunatonttu pääsi vartioimaan tulta saunassa. Pieni tonttumummo
kantoi puuron pöytään ja antoi Ketulle yskänlääkettä. Parempaa joululahjaa ei ole kuin ystävät ja se, että olemme taas kaikki yhdessä. Sitten tonttumummo painoi tikkalinnulle tonttulakin päähän. Se oli niin onnellinen hatusta, että se laittoi sadulle pisteen ja sanoi vain, sen pituinen se.